Hyvää iltapäivää vielä kaikille ja hyvä, kun tässä nyt tosiaan vähän vaihdettiin asentoa ja herättiin, niin jaksetaan tämä viimeinen esitys tässä ennen kuin sitten päästään tuolla vähän vapaamuotoisemminkin seurustelemaan. Verkkopalveluihin viitattiin jo tuossa äsken tuon 28 päivää konseptin kohdalla, mistä mä oon erityisen iloinen ja nyt mä kerron sitten siitä, millä mallilla asiat on julkisessa terveydenhuollossa. Mä oon siis Tiina Merivuori, mä oon taustakoulutukseltani keuhkosairauksien erikoislääkäri ja työskentelen Hämeenlinnan kaupungilla terveyspalveluissa avosairaanhoidon ylilääkärinä ja esittelen teille, mitä meillä on sähköisellä terveyspalvelurintamalla tarjolla ja jotakin yritystä myöskin sitten tämän tupakoinnin lopettamisen tuen suuntaan. Sidonnaisuudet keskeiset tässä, eli virkasuhteessa Hämeenlinnan kaupunkiin, sitten mä toimin Filhassa asiantuntijalääkärinä ja sitten olen myöskin tässä Savuton Suomi asiantuntijaverkostossa jäsenenä. Tuossa on kuvia vähän meidän kauniista miljöistä. Mä jossain sanoin, että meillä on rakennukset osittain Engelin ajalta ja meillä on kunnallisella puolella maan modernein sähköinen terveydenhuolto tarjolla kuitenkin. Hämeenlinnan terveyspalvelut tuottaa terveyshyötyä ja terveyttä 68 000 väestöpohjalle. Meillä on 8 eri terveysasemaa, suun terveydenhuolto, lisäksi tämmöinen akuutti geriatrinen terveyskeskussairaala ja avosairaanhoidon geriatriset palvelut. Ja meidän sähköisten terveyspalveluiden kokonaisuus on nimeltään minunterveyteni.fi. Käykää tutustumassa siihen. Siihen tutustumaan pääsee, vaikka ei olisi hämeenlinnalainenkaan. Sitten siinä on tiettyjä rajoituksia. Sitä ei saa omalle terveysasemalle lähetettyä, jos omaa terveysasemaa ei Hämeenlinnassa ole. Tämä minunterveyteni.fi on tämmöinen sähköisten palvelujen älykäs kokonaisuus, jossa yhdistyy potilaskertomuksen tiedot, eli meidän ammattilaisten sinne tuottama tieto ja asiakkaan itsensä tuottama terveystieto. Ja se pyörähtää läpi tämmöisen lääketieteellisen älyn, eli päätöksentukijärjestelmän. Ja tästä kokonaisuudesta muodostuu tämä minunterveyteni.fi-palvelu. Se löytyy tuolta Hämeenlinnan kaupungin sähköisen asioinnin sivulta ja tämän yläotsikon alle koostuu useita eri osioita. Eli siellä on tämmöisiä oirearviokyselyitä, niistä ei nyt tällä kerralla sen enempää. Sitten siellä on mahdollista tehdä sähköinen terveystarkastus itselleen ja lähettää se omalle terveysasemallensa. Ja tähän terveystarkastukseen voi yhdistää erilaisia valmennusohjelmia. Kantapalvelut on tällä samalla alustalla, kyllä. Joo. Ja sitten tietysti meidän Effica-tietojärjestelmästä menee sinne kantajärjestelmään, mutta kanta on siis yksi osa, että meillä on muitakin osia tässä kokonaisuudessa. Siellä on tämmöinen huomiota terveydestä osio, jossa näihin omiin mittaustuloksiin ja ammattilaisten tietoihin perustuen niin asiakas voi saada muistutteita ja vinkkejä siihen omaan terveydenhoitoonsa. Ja sitten siellä on nyt uutena tämän kesän aikana tämmöisiä esitietokyselyjä tullut, joista nyt tässä kontekstissa on kiinnostava tämä tupakoinnin lopettamiseen liittyvä esitietokysely. Ja käydään sitä sitten vähän syvemmin. Eli sieltä voi valita tämmöisen tupakoinnin lopettaminen -lomakkeen ja vastata kysymyksiin ja sitten sen voi lähettää omalle terveysasemalleen. Ja tämä on siis rakennettu siten, että siellä on niin kuin pakollisia kysymyksiä ja sieltä tulee sitten tietysti toimintaohjeita ja muistutteita, jotka reagoi siihen, että mitä potilas vastaa. Se lähtee tietysti ihan tästä kysymyksestä, että tupakoitko vai et, ja jos potilas ei tupakoi eikä ole koskaan tupakoinutkaan, niin tulee onnittelut hyvästä valinnasta ja terveyttä edistävästä elämäntavasta. Sitten siellä on myöskin tarjolla näitä tupakoinnin lopettamisen tukimuotoja, eli tämä sähköinen valmennusohjelma, joka on Dodecimin tuote, ja me tarjotaan sitä minunterveyteni.fi-sivuston kautta. Sitten meillä on 28 päivää konseptin mukaiset
vierotusryhmät, ja täältä on Ajangin Paula mukana tuolla takarivissä istuu. Paula voi kommentoida ja kertoa niistäkin kokemuksista. Ja tämä esitietolomake on tosiaan rakennettu siten, että siellä kartoitetaan kaikkien tupakkatuotteiden käyttö, tarjotaan lisätietoa tupakkatuotteista, ja tämä lisätieto pohjautuu Duodecimin terveyskirjastoon ja e-omahoitokirjastoon. Ja tänne on sisään rakennettu esimerkiksi sitten Fagerströmin testi. Eli siellä kysytään kahden kysymyksen HSI-testillä, ja potilas saa itse sitten arvion tästä omasta nikotiiniriippuvuudestaan ja toimintatapasuositukset. Mä en tiedä, kuinka pienellä, ja mä seison vielä edessä, olisitte sanonut vähän aikaisemmin. Eli esimerkiksi tämä henkilö, joka tähän on vastannut, niin saa arviokseen, että sinulla on erittäin vahva nikotiiniriippuvuus, ja jos harkitset tupakoinnin lopettamista, saat apua nikotiinikorvaushoidosta tai reseptillä saatavista vierotuslääkkeistä. Sitten siellä kysytään tupakoinnin lopettamisen harkinnasta, aiemmista lopettamisyrityksistä ja mahdollisista tukimuodoista, joita siinä yhteydessä on käyttänyt. Sitten siellä kysytään myöskin halukkuudesta terveydenhuollon tukeen tupakoinnin lopettamisessa, ja sitten siellä on tämmöinen vapaa kenttä. Ja asiakas voi tosiaan lähettää tämän lomakkeen sinne omalle terveysasemalleen ja toivoa tässä, että millä tavalla häneen otetaan yhteyttä. Eli yhteydenotto on mahdollista tämmöisellä sähköisellä e-omahoitoviestillä tai puhelimitse, ja tietysti sitten voi myöskin ilmoittaa, jos ei halua, että yhteyttä otetaan. Ja tuolla täällä on tämmöiset varmennusmuistutteet, että varmasti tietää, että missä vaiheessa tämän voi siis tehdä ja olla sen lähettämättä, tai sitten se voi lähettää omalle terveysasemalleen. Ja se, mikä tässä on hyvää, niin se liittyy sitten osaksi tätä meidän sähköistä sairauskertomusjärjestelmää, joka meillä on Effica. Eli siellä Effikassa on omat kansiot näille meidän sähköisen asioinnin lomakkeille, ja se tieto tulee siis, nämä oirearviot, terveystarkastukset ja nämä esitietolomakkeet, niin sinne Effica-sairauskertomusjärjestelmään omaan kansioonsa sillä lailla, kun se potilas on itse sen tiedon tuottanut, tokikin näihin rakenteisiin kysymyksiin vastaamalla. Eli näitä ei sitten tarvitse enää uudelleen kirjata. Ja miten sitten ammattilaisen päässä toimitaan? Nämä oirearviolomakkeet ja tulevat meille keskitetysti tämmöiseen virtuaaliyksikköön, jossa hoitaja ne poimii, ottaa yhteyttä potilaaseen hänen toivomallaan tavalla. Meillä on palvelulupaus näistä oirearvioista, että niihin vastataan 3 tunnin kuluessa virka-ajan puitteissa. Ja sitten terveystarkastuslomakkeet ja muut lomakkeet otetaan käsittelyyn 3 vuorokauden kuluessa. Hoitajan on mahdollista konsultoida lääkäriä jo ennen yhteydenottoa potilaaseen. Esimerkiksi tuo tupakointiesitietokysely, niiden aiempien lopettamisyritysten pohjalta voidaan jo miettiä, että minkälaista hoitoa ehkä kannattaisi räätälöidä tai suositella. Ja sitten suunnitella potilaalle yksilöllinen hoito tältä pohjalta. Sitten vielä muutama sana näistä valmennusohjelmista, jotka tähän on liitoksissa. Eli nämä on tosiaan siis Duodecimin tuottamia valmennusohjelmia. Niitä on useita eri sisältöisiä. Ja muun muassa tämä tupakointivalmennusohjelma, henkilö voi sen sieltä valita, aloittaa tämän valmennuksen. Ja tupakoinnin osalta siellä on tämmöinen lopettamisen valmisteluvalmennusohjelma ja sitten tämmöinen aktiivisen lopettamisvaiheen valmennusohjelma myös. Ja sieltä tulee sitten henkilölle tämmöisiä valmennusviestejä viikoittain. Tässä on esimerkiksi tämmöinen valmennusviesti koskien tätä tupakoinnin lopettamisen valmistautumisohjelmaa, eli siinä niin kuin tavallaan annetaan neuvoja, ohjeita, kuinka voi tarkkailla tätä, minkälaisissa tilanteissa polttaa ja niin kuin tehdä tämä tupakointi tietoiseksi. Tämähän on yksi työkalu, joka meille on monestakin yhteydestä tuttu, mutta että se toimii niin kuin tämmöisen valmennusviestin kautta myöskin. Ja
Tämähän antaa nyt sitten mahdollisuuden, ja meillä on ollut tavoitteena, että me tämmöinen valmennusohjelman tukena voisi olla sitten myöskin esimerkiksi hoitajapuhelut. Eli henkilö ottaa tämän valmennusohjelman käyttöön ja sen lisäksi saa yksilöllistä tukea hoitajalta puhelinkontaktien muodossa tai halutulla tavalla. Mutta rehellisyyden nimissä täytyy todeta, että vaikka meillä on kaikkia uusia työkaluja, niin esimerkiksi tuota tupakoinnin esitietokyselyä, joka viime kesänä saatiin valmiiksi ja tuotantokäyttöön, niin enpä usko, että kukaan asiakas on vielä sitä täyttänyt ja lähettänyt. Eli se, että me saadaan uudet työkalut käyttöön, niin se vaatii aika paljon myöskin toiminnan muutosta meidän ammattilaisen päässä. Että me ei tehdäkään niitä tuttuja ratoja myöten sitä työtä ja sovita aina saman kaavan mukaan kontakteja ja seurantoja. Tämä on niin kuin me ollaan alkutaipaleilla tämmöisten sähköisten terveyspalveluiden hyödyntämisessä meidän ammattilaisten joukossa. Tämä toiminnan muutos on sitten tietysti se, mitä vaaditaan, että nämä uudet työkalut saadaan käytäntöön. Mutta tämä on varmastikin tulevaisuutta ja tätä kohti ollaan menossa. Ja mä olen erityisen ilahtunut myöskin, että edellisessä esityksessä kuulin tästä 28 päivää verkkomuotoiseksi saattamisessa. Se oli niin kuin alun perin joku siihen tutustui, niin ajattelin, että tämä toimisi varmasti mahdottoman hyvin verkossa. Että hyvä, että siinä kohtaa ollaan. Sitten näiden palveluiden käyttöönoton vauhdittamiseksi me kysyttiin Hengitysliitosta lupaa, että saadaanko tämmöinen paikallinen lopettaja voita kisa järjestää tänä vuonna, kun sitä ei valtakunnallisesti ollut. Ja siinä samassa yhteydessä tietenkin Oma lehmä ojassa yritetään markkinoida näitä minunterveyteni.fi-palveluita. Ja nyt tämä päivä kuluu täällä ja huomenna pitääkin sitten syventyä ja tähän meidän paikalliseen kilpailuun, että päästään yli huomenna sieltä sitten voittaja arpomaan ja hänelle 400 euron palkinto ojentamaan. Me ollaan yhdistetty tähän myöskin tämmöinen henkilöstön kilpailu leikkimielen, että kuka eniten ohjaa. Kuka henkilöstöstä eniten ohjaa lopettajia tähän kilpailuun ja toisaalta sitten valmennusohjelmien käyttöön. Ja henkilöstölle olisi hieno palkinto luvassa meidän kaupungin lahjakalleriasta, mutta pelkäänpä, että henkilöstöinnokkuus osallistua tähän on ollut vielä vähän niukempaa, että tällä viikolla ehkä saan sieltä niitä tuloksia. Mutta tällaisia kaikkia keinoja on yritetty käyttää, että saataisiin ihmiset löytämään myöskin nämä meidän verkossa toimivat terveyspalvelut. Meillä on tosiaan Paulan lisäksi täällä toinenkin meidän sairaanhoitaja Elina Pohja, joka ehkä, jos haluatte kysyä näistä käytännön kokemuksista, että teoria ja käytäntö voivat paikkapaikoin olla eri asia, mutta tällä tiellä ollaan Hämeenlinnassa ja me ollaan mukana ODA-hankkeessa, eli omahoito ja digitaaliset arvopalvelut, joka on valtion tämmöinen kärkihankkeisiin kuuluva, eli tämä on tavallaan sellaista pilotointia, mitä me on tehty, ja tämä tulee olemaan sitten tie terveyspalveluissa, kunnallisissa terveyspalveluissa muuallakin. Eli Hämeenlinna on tässä tämmöistä nostetta mediassa saanut, ja toivotaan, että tässä lyömällä hynttyyt yhteen valtakunnan tasollakin, niin saadaan näitä asioita vielä edistettyä, ja sillä lailla tämä meidän rajallinen resurssi tähänkin tärkeään asiaan riittämään. Kiitoksia.